aurinkoista huhtikuun alkua täältä Suomen Pelimuseon pelihallista. Pelihallin kuukauden pelinä siirrytään suoraan vuoteen 1981, jolloin nykyään flippereistään tunnettu Stern valmisti kolikkopelin nimeltä Super Cobra. Super Cobrassa pelaaja ohjaa helikopteria, joka sivuttaessuunnassa liikkuen lentää tuollaiseen monimutkaiseen luolastoon tuhota ja pommittain vihollisjoukkoja. Pelaajahelikopterilla on hyvin rajalliset bensiinivarannot, joten bensiiniä voi sitten kerätä varsin realistisesti bensiinikohtia pommittamalla tuolla luolaston lattialla. Helikopterilla lennetään sitten suoraan kohti vappua ja toukokuuta, ja silloin taas sitten jotain muuta pelattavaa. Tervetuloa. Moi moi.